Hyvää iltaa. Onko teillä pöytävarausta? Ei, minulla ei ole varausta. Onko teillä vielä vapaata pöytää? Kyllä, meillä on vielä vapaa pöytä. Kuinka monelle hengelle pöytä on? Pöytä on yhdelle henkilölle. Onko teillä ehkä pöytää ikkunan vieressä? Kyllä, meillä on pöytä ikkunan vieressä. Haluatteko istua ikkunan vieressä? Kyllä, se olisi oikein mukavaa. Onko pöytä rauhallinen? Kyllä, tämä pöytä on melko rauhallinen. Haluatteko mieluummin sisälle vai ulos? Istun mieluummin sisällä. Onko ulkona terassilla pöytiä? Kyllä, ulkona on myös muutamia pöytiä. Haluatteko tänään istua ulkona? En, tänään pysyn mieluummin sisällä. Onko ravintola tänään hyvin täysi? Ei, tänään se ei ole kovin täysi. Saanko tuoda teille ruokalistan? Kyllä, tuokaa minulle ruokalista, kiitos. Onko teillä myös juomalista? Kyllä, tuon teille myös juomalistan. Haluatteko ensin juotavaa? Kyllä, haluaisin juotavaa. Onko teillä Still-vettä? Kyllä, meillä on Still-vettä. Haluatteko lasin vai pullon vettä? Otan lasin vettä. Onko teillä myös mehua? Kyllä, meillä on erilaisia mehuja. Haluatteko omenamehua vai appelsiinimehua? Otan mieluummin appelsiinimehua. Haluatko juoda vielä jotain? Kyllä. Haluan tilata vielä juoman. Onko teillä kivennäisvettä? Kyllä, meillä on kivennäisvettä. Haluatko tavallista vettä vai kivennäisvettä? Otan kivennäisvettä. Saanko veden lasissa vai pullossa? Haluatko veden lasissa vai pullossa? Otan pullollisen vettä. Onko teillä myös omenamehua? Kyllä, meillä on tuoretta omenamehua. Haluatko lasin omenamehua? Kyllä, lasin omenamehua, kiitos. Onko teillä myös olutta? Kyllä, meillä on useita olutlajeja. Haluatko pienen vai ison oluen? Otan pienen oluen. Onko teillä myös viiniä? Kyllä, meillä on puna- ja valkoviiniä. Haluatko mieluummin punaviiniä vai valkoviiniä? Otan lasin valkoviiniä. Mitä viiniä suosittelette? Taloviinimme on hyvin suosittu. Haluatko maistaa taloviiniä? Kyllä, se kuulostaa hyvältä. Onko teillä myös erikoisjuomia? Kyllä, meillä on kotitekoista limonadia. Haluatko maistaa limonadiamme? Kyllä, limonadi, kiitos. Onko limonadi tosi makeaa? Ei, se on raikas ja kevyt. Haluatko vielä jotain juotavaa? Ei, se on kaikki toistaiseksi. Haluatko tilata nyt ruokaa? Kyllä, haluan tilata ruokaa nyt. Mitä annosta suosittelet tänään? Pastamme on tänään hyvin suosittua. Pidätkö pastasta? Kyllä, pidän pastasta paljon. Onko teillä kasvisruokia? Kyllä, meillä on useita kasvisruokia. Niin haluatko mieluummin kasvisruokaa? Kyllä, tänään otan mieluummin kasvisruokaa. Onko teillä myös liha-annoksia? Kyllä, meillä on kanaa ja naudanlihaa. Pidätkö lihasta? Kyllä, joskus pidän lihasta. Onko listalla myös kalaa? Kyllä, meillä on tuoretta kalaa tänään. Haluatko mieluummin kalaa vai lihaa? Tänään otan mieluummin kalaa. Onko alkuruokana myös keittoa? Kyllä, meillä on tomaattikeitto. Ja haluatko tilata keiton? Kyllä, otan tomaattikeiton. Onko teillä myös salaattia? Kyllä, meillä on sekoitettu salaatti. Haluatko mieluummin keiton vai salaatin? Otan mieluummin keiton. Ovatko annokset suuria? Kyllä, annoksemme ovat melko suuria. Onko sinulla iso nälkä? Kyllä, minulla on tänään kova nälkä. Saako annoksiin lisukkeita? Kyllä, meillä on riisiä, perunoita ja kasviksia. Minkä lisukkeen haluat? Otan mielelläni kasviksia.
Saako ruoan kanssa leipää? Kyllä, tarjoamme tuoretta leipää. Onko sinulla allergioita? Ei, minulla ei ole allergioita. Sisältääkö annos pähkinöitä? Ei, tämä annos ei sisällä pähkinöitä. Haluatko tilata vielä jotain? Ei kiitos, se riittää toistaiseksi. Haluatteko vielä jälkiruoan? Kyllä, haluan jälkiruoan. Mitä jälkiruokia on tänään? Meillä on pulla, jäätelö ja suklaamousse. Haluatteko mieluummin pullaa vai jäätelöä? Otan mieluummin jäätelöä. Mitä jäätelömakua on? On vanilja, suklaa ja mansikka. Haluatteko 1 vai 2 palloa? Otan 2 palloa. Onko myös kahvia? Kyllä, meillä on erilaisia kahveja. Haluatteko kahvin jälkiruoan jälkeen? Kyllä, otan cappuccinon. Onko teetäkin? Kyllä, on mustaa ja vihreää teetä. Haluatteko ehkä teetä kahvin sijaan? En. Pysyn cappuccinossa. Voitteko tuoda laskun myöhemmin? Kyllä, tuon laskun heti. Maksatteko yhdessä vai erikseen? Maksan yksin. Voinko maksaa kortilla? Kyllä, voitte maksaa kortilla. Haluatteko maksaa käteisellä vai kortilla? Maksan kortilla. Onko juomaraha tavallista? Ei, Suomessa juomarahaa ei yleensä anneta. Haluatteko silti antaa juomarahan? Kyllä, annan pienen juomarahan. Oliko kaikki kunnossa? Kyllä, kiitos käynnistä. Maistuiko ruoka? Kyllä, ruoka oli todella herkullista. Tuletteko uudestaan? Kyllä, tulen mielelläni uudestaan. Hyvää illan jatkoa. Kiitos, samoin hyvää iltaa. Oliko tämä ensimmäinen käyntisi ravintolassamme? Kyllä, olen täällä ensimmäistä kertaa. Oletko työskennellyt täällä jo kauan? Kyllä. Olen työskennellyt täällä 3 vuotta. Pidätkö ravintolastamme? Kyllä, ravintola on mun mielestäni tosi kiva. Tuleeko illalla paljon asiakkaita? Kyllä, iltaisin tulee yleensä paljon asiakkaita. Käytkö usein ravintoloissa? En. Käyn ravintoloissa aika harvoin. Onko sinulla lempiruokaa täällä? On, pidän todella paljon lohikeitostamme. Ja asutko tässä kaupungissa? Kyllä, asun ihan lähellä. Työskenteletkö myös tällä alueella? Kyllä, ravintola on lähellä kotiani. Käytkö mielelläsi uusissa ravintoloissa? Kyllä, kokeilen mielelläni uusia paikkoja. Onko sinulla tänään vielä paljon töitä? Kyllä, tänä iltana tulee vielä vähän ruuhkaa. Menetkö syömisen jälkeen vielä kävelylle? Ehkä menen vielä vähän kävelemään. Onko kaupunki kaunis illalla? Kyllä, kaupunki on illalla todella kaunis. Tuletko pian uudestaan? Tulen varmasti pian uudestaan.